Lämpimästi tervetuloa tähän Suomen pääministeri Sipilän ja Ranskan presidentti Macronin lehdistötilaisuuteen. Ja me aloitamme pienillä lausunnoilla. Pääministeri Sipilä, olkaa hyvä. Kiitoksia. Thank you, arvoisa kollega, ystäväni, presidentti Macron, hyvät median edustajat. Aivan aluksi haluan kiittää sinua, hyvä Emmanuel, näistä erinomaisista keskusteluista ja vierailustasi tänne Helsinkiin. Nämä keskustelut tänään olivat yhtä hyviä ja hedelmällisiä kuin aina ennenkin. Pohja näille syntyi Pariisissa viime syksyllä ja olemme tehneet hyvin tiivistä läheistä yhteistyötä sen jälkeen päivän polttavien eurooppalaisten kysymysten ääressä. Kuten vuosi sitten Pariisissa totesin, arvostan asennettasi ja toimiasi kasvun lisäämiseksi niin Ranskassa kuin Euroopan unionissa sekä sitä visionäärisyyttä, jolla olet eurooppalaista keskustelua ruokkinut. Ajattelemme näistä asioista hyvin samankaltaisesti ja erityisesti pitää kiittää näin julkisestikin ratkaisevasta roolistasi viime kesäkuun Eurooppa-neuvoston yön tunteina, kun haimme maahanmuuttokriisiin ratkaisua. Itselleni oli erityisen suuri ilo käynnistää tapaamisemme tuolta yliopistolta innovaatioiden parista. Toivon, että suomalainen tapa toimia herätti ajatuksia ja voimme jatkaa tiivistä yhteistyötä. Me tarvitaan entistä vahvempaa tutkimus- ja innovaatiopoliittista yhteistyötä Euroopan unionissa. Ja tämän päämäärän tekemisessä meillä on näytettävä suuntaa. Me olemme varmasti presidentti Macronin kanssa valmiita molemmat käärimään hihat ja tekemään hartiavoimin töitä tämän eurooppalaisen yhteistyön tiivistämiseksi. Saimme tutustua myös minua henkilökohtaisesti inspiroineen innovaatioon. Tämän suomalaisen innovaation avulla pystymme kaappaamaan hiilidioksidia tuolta ilmasta ja tuottamaan siitä polttoainetta ja samalla siinä syntyy puhdasta vettä. Tällaisen teknologian mahdollistaa halpa aurinko- ja tuulienergia ja tämänkaltaiset innovaatiot tulevat vielä muuttamaan maailmaa ja tapaamme toimia ja ne tuovat aivan uusia mahdollisuuksia myöskin sitten meidän yhteistyöhömme Afrikan kanssa. Osana maiden välisen yhteistyön vahvistamista laadimme julkilausuma, joka syventää yhteistyötämme tekoälyn osalta. Siitäkin saimme kuulla tuolla Aalto-yliopistolla näytteitä suomalaisesta osaamisesta. Tällä alueella haluamme myöskin näyttää valmiutemme edistää tätä tärkeää asiaa sitten myöskin Euroopan unionin tasolla. EU ei voi olla uskottava toimija vain, jos me pystymme pitämään huolen kansalaistemme turvallisuudesta. Tämä näkökulma oli tänään keskeinen osa meidän keskusteluamme. Konkreettisena osoituksena maidemme välisestä hyvästä yhteistyöstä olemme tässä tapaamisessa julkistaneet yhteisen julkilausuman Euroopan unionin puolustuksen kehittämiseksi. Tämä on erinomainen jatkumo kesällä 2016 hyväksytyille maidemme tavoitteille, jonka pohjalta eurooppalainen puolustusulottuvuus lähti todenteolla vauhtiin. Todella paljon on kahdessa vuodessa tapahtunut. Kunnianhimo eurooppalaisen puolustuksen osalta on ennen kaikkea vastuunkantoa kansalaisistamme. Kuten sanottu, suunta on oikea ja askeleet nyt määrätietoisia. Suomi on ollut Ranskan tavoin aktiivisesti mukana kehityksen jokaisessa vaiheessa ja tulemme jatkamaan yhdessä näitä ponnisteluja. Tänä globaalin epävakauden aikana EU:n puolustusta meidän on puolustettava myös voimalla yhteistä sääntöpohjaista järjestelmää, yhteisiä ihmisoikeuksia, oikeusvaltioperiaatetta, vapaata kauppaa sekä kunnianhimoista ilmastopolitiikkaa. Euroopan unionin on oltava globaali suunnannäyttäjä ja yksiselitteinen johtaja kaikilla näillä osa-alueilla. Tämä ei ole vain velvollisuus eurooppalaisia kohtaan, vaan se on velvollisuus ihmiskuntaa kohtaan. Olen erityisen tyytyväinen siihen, että myös presidentti Macron on
osoittanut kunnianhimoa toimissaan ilmastopolitiikan puolesta. Tältä osin meidän pitää kyetä entistä kunnianhimoisempiin tavoitteisiin Euroopassa ja osoittaa näin myös suuntaa maailmalle. Loppuun haluan todeta vielä yhden keskeisen kohdan, josta kävimme jo eilen keskustelua ja tuossa lopetimme tähän aiheeseen ja jaomme hyvin vakavan huolen. Tämä liittyy kykyymme turvata eurooppalainen omavarainen ruoantuotanto. Kyse on viime kädessä myös turvallisuudesta. Viime aikojen sääilmiöiden myötä on tullut paljon alan ravistelua ja nämä on ajaneet osaltaan myöskin kannattavuutta alas. Euroopan unionin pitää kyetä harjoittamaan yhteistä maatalouspolitiikkaa, joka huomioi maataloustuottajien tarpeet entistä kohdennetummin. Keskustelussa puhimme myös hyvin yksityiskohtaisesti, toki myös muista ajankohtaisista asioista, kuten emun kehittämisestä, siitä käytiin pitkä keskustelu, maahanmuutosta, sisämarkkinoista, kauppapolitiikasta. Tämän lisäksi käytin toki tilaisuuden hyväksi ja toin esille puheenjohtajuuskautemme alustavia tavoitteita ja ajatuksia. Ranska tulee olemaan meille varmasti tärkeä kumppani myöskin puheenjohtajakautemme aikana. Päätän puheenvuoroni muutamaan sanaan EU:n yhtenäisyydestä ja sen tarpeesta. Euroopan sisäinen yhtenäisyys on nyt mielestäni parempi kuin pari vuotta sitten. Sen sijaan EU:n ulkoa tulevat puhurit heilauttavat unionia ehkä kovemmin kuin koskaan ennen. Meidän tulee kantaa painava vastuumme EU:n yhtenäisyyden säilymisestä. Yhtenäisyys on edellytys EU:n vahvistumiselle. Tässä jaamme varmasti huolen ja tulemme taistelemaan yhdessä tämän asian puolesta. Lämmin kiitos Emmanuel todella lämminhenkisestä ja hedelmällisestä vierailusta. Yhteistyömme jatkuu aktiivisena kuten tähänkin saakka ja näemme jo pari viikon kuluttua Itävallassa. Kiitoksia. Merci beaucoup, monsieur. Kiitos, rakas, hyvä ystävä Juha, pääministeri. Olen todella iloinen siitä, että meillä on mahdollisuus tavata Helsingissä ja olen tyytyväinen siitä, että olemme voineet todeta niin kuin vuoden päästä siitä, kun tapasimme Pariisissa, että nämä meidän kahdenväliset asiat ja myös Euroopan sisäiset asiat ovat meille yhtä tärkeitä. Ja tuolloin, kun eilen puhuimme illallisella näistä asioista ja myös Aalto-yliopistosta, joka on innovaation kehto ja se edustaa ja kuvaa koko Suomea. Ja minulla oli mahdollisuus käydä startup-saunassa ja saada siellä suora yhteys tähän kaikkeen. Ja se oli tällainen tehokas innovaatiokeskus, jossa saatoimme seurata sitä, miten tutkimuksen alalla ja korkeakoulutuksen alalla ja myös sekä hallitus että yliopistot voivat tehdä yhteistyötä ja kehittää innovaatiota. Ja totta kai me keskustelemme monenlaisista asioista meidän lounaamme aikana ja meillä on hyvin samanlainen näkemys Euroopan tämänhetkisestä tilanteesta ja arvoista ja siitä, että tarvitsemme vahvaa Eurooppaa ja haluamme sitä nimenomaan innovaation ja tutkimuksen saralla ja meillä on vahva yhteinen uskomus siihen, että myös näiden kahdenvälisten suhteiden kautta voimme päästä tässä eteenpäin ja olemmekin tekemässä, allekirjoittamassa sopimusta, joka tulee kehittämään tätä niin, että yritykset voivat kehittyä nopeammin ja niin, että ne voivat päästä todellisille rahoitusmarkkinoille myös Euroopassa. Tietysti tässä on mukana myös merkityksellä tekijänä pankkiunioni ja se, että yritykset voivat tehdä yhteistyötä ja niin, että saamme myös pääomamarkkinat käyttöömme. Ja meillä on tästä samanlaiset näkemykset niin, että meillä on myös todellinen digimarkkina-alue
ja jossa yhdistetään, lähennetään myös verotuskäytänteitä. Ja voimme niin, että voimme kilpailla amerikkalaisten ja kiinalaisten kanssa niin, että meillä on myös eurooppalaiset standardit ja voimme tällä tavoin kehittää yhteisiä teollisuusstandardeja sekä digialalla että myöskin muilla tärkeillä innovaation saroilla. Ja tässä yhteydessä haluamme myös päästä siihen, että eri taiteen aloilla saadaan oikeudenmukaista nautetaan oikeudenmukaista palkkaa. Ja meillä on vahvaa yhteistyötä jo meidän maidemme välillä Euroopan tasolla, ja meillä on jo monia tekijöitä, jotka ovat mukana näissä. Tässä yhteistyössä meillä on eurooppalaisia yliopistoja, jotka ovat siinä mukana, ja haluammekin luoda tällaisen mullistavan innovaatiorahaston Eurooppaan. Ja tämä Eurooppa, jota me haluamme, on sellainen Eurooppa, joka suojelee. Se suojelee myös niitä ihmisiä, jotka tulevat tänne siirtolaisen asemassa. Ja tästä on puhuttu myös Euroopan neuvostossa. Olemme keskustelleet yksityiskohtaisestikin tästä. Ja Ranskalla on sellainen visio asiasta. Meillä on tällainen laaja-alainen lähestymistapa, jossa olemme aika tinkimättömiä. Ja siinä ovat tärkeitä nämä vapaudet, joita me korostamme. Ja samanaikaisesti haluamme korostaa vastuullisuutta ja jo kaikkien Euroopan maiden yhteistyötä näissä kysymyksissä. Ja myös tämän toimintasuunnitelman toteuttaminen on meille tärkeää. Sitten tietysti eurooppalainen puolustus on merkittävä asia. Puhuimme tästä jo presidentin kanssa, ja meillä on samantyyppinen analyysi uhista, joita jo kohtaamme. Ja nämä dokumentit, joita olemme tänään allekirjoittaneet, ovat minulle hyvin rohkaiseva tekijä tällä saralla. Tässä on myös kaksi sellaista tärkeää asiaa, jotka ovat minulle erityisen tärkeitä. Eurooppa, joka pyrkii kunnianhimoisiin tavoitteisiin. Ja samalla aikaisesti meillä on ilmastotavoitteet, maataloustavoitteet, ja meillä täytyykin olla yhteinen näkemys myös ruoantuotannosta. Ja siihen kuuluu tietysti se, että huolehditaan myös maanviljelijöistä tämän siirtymäkauden aikana, ja meidän täytyy taata myös hyvä laatu ja järjestää asiat uudelleen oikealla tavalla tälläkin saralla. Ja kuten äsken keskustelussamme kävi ilmi, myös hiilimarkkinat ovat merkittävä asia Euroopassa, ja tähän liittyy tällainen konkreettinen asia kuin tuki näille markkinoille ja arktisen alueen asioille. Sitä on tuettava myös voimakkaasti. Ja sitten taas EMU ja eurooppalaiset yhteismarkkinat, ne ovat hyvin tärkeä tekijä, ja olemme keskustelleet juuri näistä kysymyksistä, jotka tässä liittyvät tarkalleen ottaen näihin. Eli Mesbergin mitä siellä on sovittu, ja tulevina viikkoina ja kuukausina meidän täytyy viedä näitä asioita yhä voimakkaammin eteenpäin, koska kaikki tämä liittyy myös meidän strategiseen autonomiaan, rahoituksen ja innovaation saralla, ja portugalilaisten ja espanjalaistenkin kollegoiden kanssa me tulemme näitä käsittelemään, ja olemme pääministeri Sipilän kanssa käyneet yksityiskohtaisesti läpi tätä Mesbergin julistusta, ja me tarvitsemme paremmin integroitua Euroopan raha-aluetta. Ja tarvitsemme myös, tai olemme todenneet, että meillä on paljon yhtenäisyyksiä. Tietysti joitakin ehkä vähän erikin näkökantoja, mutta on totta, että pääsimme yhteisymmärryksen hyvin monista asioista, ja olen siitä oikein tyytyväinen. Niin noin vajaan vuoden kuluttua Suomi ottaa haltuunsa EU:n puheenjohtajuuden, ja on hyvin tärkeää alkaa jo pohjustaa tätäkin. Ja olen käynyt nyt 3 päivän ajan, siis vierailut Pohjois-Euroopassa, Tanskassa ja täällä Suomessa, ja olen pyrkinyt siihen, että hyvin läpinäkyvällä tavalla voisin puhua johtajien kanssa ja ottaa huomioon myös julkisen mielipiteen. Ja
euroalue, kaikki nämä hankkeet ovat hyvin tärkeitä, mutta on tärkeää myös se, että teemme tätä kunnioituksen ja vuoropuhelun hengessä niin, että haluamme todellakin yhdistyä, haluamme lähentyä näissä kysymyksissä, sillä meillä on 70 vuoden aikana ollut rauha ja tämä on ihme, eli tällaista, tämä on harvinaista ja haluamme tietysti, että Eurooppa pystyy kohtamaan nämä geopoliittiset haasteet, joita meillä on, ja, mutta tähän on hyvin helppojakin reseptejä, tämä tyyppinen vierailu. Esimerkiksi jos ajatellaan sitä, että minkälaista demagogiikkaa mahdollisesti jotkut poliitikot harjoittavat, niin te olette huolissanne siitä, että Afrikassa on tietty tyyppinen demografinen kehitys, mutta miten se vaikuttaa sitten Eurooppaan. Eli ne ovat nationalistit, jotka puhuvat tähän sävyyn, ja he unohtavat sen, että mitä Eurooppa on tuonut mukanaan meille. He haluavat vain yhtä hasua asiaa, he haluavat erottaa ja tehdä, ajaa ihmisiä erilleen ja valtioita erilleen. Mutta meidän pitää muistaa, mikä ovat meidän vastuumme johtajina. Ja mitä sitten taas voidaan tehdä käytännössä? Meidän täytyy tehdä työtä yhdessä, ja tämä on hyvin vaativa tie. Ja tähän sisältyy tietysti yhtenäisiä mielipiteitä ja myös sitten erimielisyyttä, mutta tämä on Euroopan ominaisuus. Umberto Eco on sanonut, että dialogi on se asia, johon Eurooppa perustuu ja joka on meille tärkeää. Se on kaiken perusta. Ja meillä on paljon ollut erilaisia kunnianhimoisia tavoitteita, mutta niitä pitää viedä yhä voimakkaammin eteenpäin, yhä nopeammin. Ja se, että me osaamme kunnioittaa toisiamme, se on Euroopan vahvuus ja se, että annamme arvoa erilaisuudelle myös. Ja nyt tämä vierailu Pohjoismaissa on tehnyt minut yhä vakuuttuneemmaksi siitä, että Euroopassa on tällaista monimuotoisuutta ja meillä on mahdollisuus viedä meidän tavoitteitamme eteenpäin ja me voimme jättää tällaisen itsekään lähestymistavan kokonaan oman onnensa nojaan. Ottaa muutamia kysymyksiä. Ja ensimmäinen kysymys menee Ranskan radiolle, RTL, olkaa hyvä. Bonjour. Minun kysymykseni on ensinnäkin presidentille ja sitten, eli nyt jos ajatellaan verotusta ja lähdeverotusta, eli Ranskassa on meillä ollut hyvin samanlainen järjestelmä ja monen vuosikymmenen ajan, ja miten tässä sitten päästään muuttamaan tätä järjestelmää, te olette puhunut tästä, minkälaista psykologista vaikutusta tällä saattaisi olla? Niin, tämä on varsin hienovarainen kysymys ja niin tämä on pikemminkin tällainen maan sisäiseen politiikkaan liittyvä kysymys, eri verotus sinänsä tässä yhteydessä, mutta kun olemme Suomessa, niin voimme ehkä vähän häiväntää tätä dramatiikkaa tässä asiassa, eli ajattelin, että tätä uudistusta ei ehkä pitäisi tehdä, sillä olen päättänyt jo vuosi sitten, että se olen hyvin varovainen tämän suhteen, tämän uudistuksen suhteen, koska jos katsotaan vaikkapa pohjoismaista mallia yleensä, tämä toteuttamisen into ja kansalaisten kokemukset, mitä täällä otetaan huomioon, jos tutkitaan sitä, että miten kaikkien eri palkansaajien kohdalla tätä kysymystä voidaan tarkastella ja ottaa huomioon heidän tilanteensa, minulla ei ole tarkoitus viedä päätökseen tätä reformia, mutta olen keskustellut asiasta asianomaisen ministerin kanssa ja en voi antaa teille vielä lopullista vastausta tässä asiassa, koska kyseessä on sellainen uudistus, kuten sanotte, sillä on omat perusteensa, mutta meidän täytyy ymmärtää, millä tavalla kansalaisemme elävät tämän asian kanssa. Ja siinä päivänä, kun päätös tehdään, niin siitä
ilmoitetaan, mutta tässä on kyse myös tällaisesta toiminta tämän asian viemisestä lopulliseen muotoonsa, eli uskoisin, että tämä toimii hyvin, erittäin hyvin tämä vastaava asia Suomessa. Kyllä ehkä parempi, että en lähde neuvomaan verotuksessa naapureita, mutta täytyy sanoa, että olen ilolla pannut merkille se uudistushalukkuus, mikä presidentti Macronilla on USA:ssa. Tämmöistä suunnannäyttöä me tarvitaan kaikkiin maihin. Me tarvitaan kipeästi uudistuksia, ja se myöskin lisää tätä keskinäistä luottamusta, että kun maat pitävät huolta niistä asioista, niistä uudistuksista, jotka ovat meidän kansallisessa päätöksenteossa, niin se vahvistaa kyllä sitten sitä meidän yhteistä päätöksentekoamme. Näistä olemme paljon kahdestaan keskustelleet. Siirretään kysymysvuoro suomalaisille Jouko Juunala. Monsieur le président, herra pääministeri, molemmille. Chemnitzin tapahtumat Saksassa ovat hyvin vakava osoitus siitä, että väkivaltaisen äärioikeiston uhka Euroopassa on jo hyvin konkreettinen. Ja tämä tilanne aiheuttaa vakavia ongelmia jo Saksan sisäpolitiikassa. Pidättekö mahdollisena, että maahanmuuttovastaisuus vielä leviää Euroopassa, varsinkin kun ajattelee, että Unkarin ja Itävallan hallitukset antavat sille poliittista tukea. Kiitos. Joo, jos mä aloitan, tästä me ollaan keskusteltu paljon tänäkin päivänä. Keskusteltiin. Meillä pitää olla selkeä vaihtoehto jokaisessa vaalissa myöskin tälle äärioikeiston ja populistiselle sanomalle. Ja kyllä se tarkoittaa sitä, että meidän pitää päättäjinä katsoa myöskin tuolla Euroopan päätöksenteon pöydissä itseämme peiliin, että olemmeko tehneet tarpeeksi nopeasti ja olemmeko pystyneet vastaamaan kansalaisten huoliin, kun puhutaan turvallisuudesta, kun puhutaan uusiutumiskyvystä ja niin edespäin. Ja tässä presidentti Macron on kyllä näyttänyt nyt hyvää esimerkkiä ja monia asioita, joita hän on esittänyt, niin pystymme tukemaan ja viemään eteenpäin. Tämä on nyt näytön paikka myöskin meille kaikille, että pystymme tarjoamaan kunnollisen vaihtoehdon, johon ihmiset pystyvät tarttumaan ja vältämme näiltä ääriilmiöiltä. D'abord je veux dire que ensinnäkin toteaisin, että yksi meidän rikkauksistamme Euroopassa on se, joka tekee meidät vahvoiksi, on meidän demokratiamme vitaliteetti, elinkykyisyys. Ja se, mikä tekee meidät vahvoiksi tänä päivänä, on se, että me voimme ilmaista vapaasti mielipiteitämme. Sekä oli sitten kyse politiikasta tai filosofiasta tai uskonnosta, se voidaan tehdä vapaasti. Ja sen sitten nurjapuoli on se, tai se, anteeksi, siihen liittyy kiinteästi myös totta kai toisten kunnioitus. Ja ne, jotka hyödyntävät sananvapautta, jotta he voivat perustella esimerkiksi väkivaltaa, tulivat vain mistä tahansa. Sillä se, mikä meidät tekee sellaiseksi, mitä me olemme, on se, että kunnioitamme toisiamme ja koskemattomuutta. Ja jos ajatellaan näitä nationalistisia liikkeitä, joita nyt esiintyy Euroopassa, jotka ilmaisevat itseään monin tavoin, otan esimerkin maastani. Eli jos ajatellaan moraalista tuomitsemista, se ei ole riittävä. Eli totta kai jotkut kansalaiset ovat viehättyneitä näistä mielipiteistä ja kannoista, ja tämä on, ja samanaikaisesti on meillä on realiteettina siirtolaispaineet heidän saapumisensa Eurooppaan. Ja jos katsotaan tilannetta Lähi-idässä, meidän täytyy todeta, että meidän on vastattava selkeästi ja vastuukantaen näihin kysymyksiin. Sillä Euroopassa on aina ollut siirtolaisuutta ja maahanmuuttoa. Se ei ole uusi asia. Mutta se täytyy olla sellainen asia, jonka kansalaisemme hyväksyvät. Se täytyy
olla suhteellista, sen täytyy olla suhteellista asukkaiden lukumäärään ja meillä täytyy olla myös kunnianhimoista politiikkaa, maahanmuuttopolitiikkaa. Tänä päivänä haaste on se, että miten osoittaa, että tinkimättä periaatteista me voimme toimia näissä kysymyksissä yhteistyössä. Myös Afrikan kanssa olemme jo tehneet yhteistyötä, eli ilman, että mitenkään tingimme periaatteistamme, sillä on sellaisia ihmisiä, siis ihmiset saattavat olla uhattuina omassa maassaan joko poliittisten mielipiteidensä uskontonsa takia. Ranskassa tämä asia, että nämä ihmiset ottaa vastaan, se on osa meidän perustuslakiamme. Ja jotkut haluaisivat nakertaa tätä pohjaa, koska he pelkäävät. Mutta tätä on ehdottomasti puolustettava. Me kaikki olemme naisia ja miehiä, jotka haluavat pitää vapauksista kiinni. Ja jos ajatellaan Ranskan vallankumousta, ja myös esimerkiksi Paine, Thomas Jefferson, tällaisia henkilöitä, he ovat pitäneet meitä esimerkkinä mitä me olemme tehneet Euroopassa. Ja sitten tietysti on niitä, jotka tulevat Eurooppaan taloudellisista syistä. Meidän täytyy jo alkujuurilta tehdä erotus näiden erilaisten maahanmuuttoliikkeiden osalta. Ja totta kai tämä on kollektiivinen asia myös, ja jos ajatellaan lähtömaita, sitten kauttakulkumaita, rajojen parempaa valvontaa ja sitten maahanmuuttajien vastaanottoa. Tämä kaikki on hyvin vaativaa. Tämä ei ole helppoa. Eli jos jotkut sanovat, että yksinkertaisia sääntöjä, miten näitä ihmisiä kohdellaan, niin, ja jos jotkut niin, esimerkiksi Saksassa toimivat tätä vastaan, niin kuin ovat toimineet, he valehtelevat. Eli nämä ihmiset eivät hyväksy sitä, että Eurooppa ei ole mikään saari, joka olisi 10 000 kilometrin päässä muusta maailmasta. Ja me tarvitsemme sitä, me demokraattisina valtioina ja edistysmielisinä eurooppalaisina, me tarvitsemme tällaista visiota, joka ei ole sellainen liian salliva, jossa mikä tahansa on mahdollista. Ja meidän pitää toimia tässä uudessa realiteetissa ja myöskin osata toimia näiden erilaisten pelkojen kanssa ja löytää todellisia poliittisia ratkaisuja ja vastauksia näihin kysymyksiin. Ja tämä on minun näkökantani tähän asiaan. Tämä lehdistötilaisuus. Kiitoksia pääministeri, kiitoksia presidentti. Merci beaucoup. Merci, mesdames et messieurs.